Missä vaiheessa tiesit, että sä haluat tehdä musaa? No kyllä se meni sitten niinku 80-luvun puolelle. Mä katson, että 85 on semmonen vuosi, kun on ruvettu niinku treenikämpällä semmoisesti tavoitteellisesti tekemään biisejä ja harjoittelemaan ja niinku näin. Ja sitten pyrkimään niinku keikoille, että silloin tehtiin niinku nuokkarikeikkoja oikein mitään muita ollutkaan. Mäntymäki, Kuuvuori, Jyrkkälä, Runosmäki. Olihan noita. Oli niitä jo, siis siihen aikaan oli niinku, eihän nuokkareja nykyään oikein enää olekaan, mutta ne oli silloin niitä paikkoja. Jos sä sanoisit, nimeäisit yhden biisin, joka on ollut sulle merkityksellinen, niin mikä se on? Kyllä se on niinku sielutiskejä tulta siis ihan ylivoimaisesti, koska siis se on se, millä kaikki huomioon periaatteessa tulee. Ei sitä ei voi niinku ohittaa.